Moikka! Mun nimi on Jenna ja mä olen lastenohjaajana täällä Mäntsälän seurakunnassa. Tässä mun sylissä mulla on Urho meidän kerhon alle, jonka kanssa me ollaan keskusteltu siitä, että haluttaisiin tehdä teille video luomiskertomuksesta. Kerrotaan, että ennen maailman syntymistä oli hiljaisuus ja tyhjyys. Jumalan tuuli kulki tyhjyydessä. Jumala päätti alkaa luoda maailmaa. Ensin Jumala loi valon. Ja näin oli syntynyt päivä ja yö. Seuraavaksi Jumala loi taivaan kannen. Kauniin taivaan, jonka alapuolelle hän loi maan päälle kiinteän kamaran ja sitä ympäröimään meret. Näin oli luotu päivä ja yö, taivas, maa ja meret, mutta vielä ei ollut valmista. Sitten Jumala loi kasvillisuuden. Maasta versoi ruohoa. Kukat työntyivät kilpaa esiin ruohon kanssa. Ja puut kurkottelivat oksillaan taivaan kantta kohti. Nyt oli taivaan kappaleiden vuoro. Aurinko tehtiin loistamaan päivisin ja kuu valaisemaan yötä tähtien kanssa. Päivä ja yö, taivas, maa ja meret, ruoho, kukat ja puut sekä aurinko, kuu ja tähdet olivat nyt luotu. Mutta Jumala näki, ettei vielä ollut valmista. Maan ylle Jumala loi lentelemään linnut. Mereen hän asetti kalat ja erilaisia merieläimiä. Maan kamaralle Jumala loi elämään erilaiset eläimet. Suuret, pienet, kirjavat ja maastoon sulautuvat. Näin oli luotuna päivä ja yö. Taivas, maa ja meret, ruoho, kukat ja puut, aurinko, kuu ja tähdet sekä erilaiset eläimet. Joo, kyllä Urho karhutkin silloin luotiin. Ihan kaikki eläimet. Viimeiseksi luotiin ihminen. Jumala loi ihmiset, siunasi heidät ja antoi heidän tehtäväkseen huolehtia hänen luomakunnastaan. Jumala katseli kaikkea luomaansa ja näki sen olevan hyvää. Viimeisenä päivänä Jumala ei luonut mitään, vaan silloin Jumala lepäsi.